Joo, terve sinne Parkourteen ja tänään tehdään tällaista videoa kuin Critical Ops. Nyt tällä kertaa äänien kanssa ja anteeksi taas mä käytän tätä mun kulkeen mikkiä, koska mä tykkään siitä ja mä oon vähän laiska säätämään tätä toista mikkiä, mut joo, mennään. Ja joo, me suunniteltiin kaverin kanssa tekemään, siis ton RCC-läpin kanssa tekemään tällaisen vähän niinku samantyyppisen videon, mutta vaan tehdään kahdestaan. Se ei oikein onnistu. No, mä kerron tässäkin, että niin kuin näette tässä ruudussa, niin on tää mun Daily Mission, joka on yksi tehtävä. Mutta yleensä se on enemmän. Ja mun Daily Mission on tappaa 8 tyyppiä M14 ja mä tapaan 14 henkilöä M14 tässä videon aikana. Ja kyllä, tähän tulee muutakin päivityksiä kuin Daily Missions. Niin on no, että asiat muuttunut ja sitten mä pystyn tässä vielä näkemään nää jo mun missionit ja eipä oikeastaan muuta. Sä saat rahaa nopeammin ja sä pystyt vaihtaa sitä nimeä ja Team Deathmatch on tullut kans tähän. Tässä oli ennen vaan Diffuse Mode. Ja mä oon myös vähän liian laiska editoimaan tätä videoa, että juu. Ja koska mä tulin just äsken koulusta ja tänään on ollut toukofestiä ja kaikkea muuta hauskaa. Ja lämmintä on ulkona ja mä oon tällä hetkellä omassa huoneessani kuumissani. Okei, no niin. Ja näkyy, että on viimeksi käyttänyt augia. No niin, nyt ollaan valmiina. Let's go! Let's go, kill some guys. Oho, anteeksi. Missä se on? Siinä, hyvä. Tää nyt vaikka siihen. Jop. Come on. Kaikki meni ohi. Mä oon aika huono tässä. Kun en mä oikein jaksa keskittyä. Come on. Kuollut jo 2 kertaa, en oo tappanut ketään vielä. Se on hermostuttava. Kaksi. Löytyisikö vielä kolmaskin? Kyllä. Hops. Anteeksi. Joo. Anteeksi myös se, että mä oon vähän hiljainen. Mä haluan vaan keskittyä melkein täysillä. Ja anteeksi myös siitä, että mä en editoi näitä videoita oikeastaan vielä. Mutta tulevaisuudessa mä lupaan, että mä aloitan editoimaan näitä. Come on! Kuinka monta tappaa kerro? 3. Niin kuin assisteja on 1. Onko 1? 1. Kyllä 1.
4 tappoa ja yksi niistä assisteja loput ihan yksinään tappoja. Voisin no scope tai jonkun. Yay, let's no scope people. Joo. Se meni hyvin. Aika yllättävän hyvin meni. Come on! This is shitty place. Okei. Okay. Menen tänne. Aha, tuolla on. Ja 4. Selvä, ja puolet vielä jäljellä. Oliko se headshoteilla? En mä oikein kattonut. Mä tarkistan sit kun on tappanut 8 henkilöä. Alright, sopiiko? Joo. Ja mä lupaan rupea pelaamaan kavereiden kanssa jotain kivaa peliä. Come on! Come on! Come on! Come on, mate. Okei, fine. Aloitetaan täältä. I guess that's right. Oh, ne oli kavereita. Teammates. Voi vitsi, miksi mä en hällää tätä niin hyvin? Aha, siellä meni, siellä meni. Siellä meni. Hop. Jaa. Joo. Älä selitä. Kyllä mä enemmänkin tapoin näitä äijä. Juu. Okei. Jesus. Niin nyt on 6 tappaa 9 yhteensä. Ja tarviin sen 8. Coming out. Okei, vielä 1 tappo. Ja jos tää ei ollut tässä,
Jos mä katsoin ne väärin, niin mä lopetan vaan kuvaamisen ja se oli siinä sitten. Siellä oli joku! Missä? Ai jaa, auki. Anteeksi. Mitä vitsiä? What? Ja tänään on niin hyvät uimakelit. Mä lähden uimaan tänään Köhniölle. Kyllä, olen Jyväskyläläinen. Kiva. No scope. Oh, sorry. Monster Legends. Okei, no siinä oli 8 tappoa vai? Anteeksi. Siinä oli jo yli 8, okei. Mä lopetan tämän videon tähän. Joo, se oli tässä. Joo. Mä lopetan videon tähän. Kiitos kun katsoitte ja tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ja mä toivon, että mä saisin lisää tilaa ja jos mä saan, mä olen onnellinen. Ja olisi ihan kiva. Ja ensimmäinen spessu tulee uudestaan 15 tilaajan kohdalla. Ja tää video oli tässä. Moro!